Helluree! Eltsu tässä nyt ollaan uuden videon parissa. Nyt nähdään, että ollaan tällaisella sivulla ja tehdään tällaista videoa. Eli nytten EM-kisat tähän alkaa perjantaina. Niin mä ajattelin, että mä teen tällaisen pienen ennustusvideon, missä mä käytän UEFAn sivua. Eli jos jotkut haluaa mennä kokeilemaan itse, jos mä en dupata tätä videon ennen perjantaita, niin mä pistän linkin deskiin, missä te pystytte itse mennä katsomaan ja kokeilemaan tätä, tekemään oman arvionne. Miten tää toimii? Tässä on siis, mulla annetaan mahdollisuus pistää vaikka Sveitsi lohko ykköseksi, tai Albania, tai Romania, tai tälleen näin. Eli siis mä arvioin, että miten esimerkiksi tää lohko menee näin, ja sitten koska 4 lohkosta, tai kaikista, koska 2 parasta pääsee äänenjatkoon, ja sitten 4 lohkosta lohkon kolmanneksi. Eli kaikista 6 lohkosta 4 parasta, tai siis niinku 3 parasta. Eli jos täällä vaikka kolmannella on 3 pistettä, täällä 2, 1, 2, 1 ja 1, niin näistä 4 pääsee jatkoon, koska niillä on enemmän pistettä kuin näiden 2 lohkon kolmannella. Eli niin se toimii, mä saan päättää. Siihen kestä mä saan päättää siis miten mun mielestä koko turnaus menee. Ja siis mä en ole hirveästi kattonut kokoonpanoja tälleen, mutta mä menen siis sen käsityksen mukaan, että kuinka hyviä pelaajia niillä niin kuin on Fifassa, Football Managerissa ja tällaisessa. Niin mun tieto perustuu siihen, eli mä en ole mikään professional tietää tässä asiassa. tietää. Mutta tää on mun arviointi miten käy. Ja toivottavasti mä oon nyt suht oikeassa. Eli otetaan lohko Asta isäntämaa Ranskaa. Ranskan rosteri nyt sen verran mitä mä tiedän siitä. Kokoonpanot tulee ainakin aika vahva, jotenka Ranska ykköseksi. Ja mä en näe Romanian tai Albanian haastavan Sveitsiä kakkossijalle. Sveitsillä on aika hyvä kokoonpano, niillä on, menen sanoa Alabaa, mutta sitten mä taisin, että Alaba on itävaltalainen. Niillä on Ricardo Rodriguez, se on vasen pakki, pelaa Wolfsburgista aika hyvä. Niillä on Shaqiri, niillä on Granit Xhaka, niillä on 2 hyvää maalivahtia, Jan Sommer ja Benakli, ja kaikki nämä pelaajat pelaa. No okei, Shaqiri pelaa nyt Stokes, ei niin huipputasolla, mutta Xhaka pelaa Arsenalissa, Jan Sommer pelaa Borussia Mönchengladbachissa ja Benakli pelaa Wolfsburgissa, eli niillä on hyviä pelaajia. Jotenka mä uskallan sanoa, että Sveitsi ottaa tässä lohkossa kakkossijan. Ja sit kun verrataan Romaniaa ja Albaniaa, niin Romanialla on mun mielestä ehkä jonkin verran parempi kokoonpano. Ja pelaajat, mä tiedän niitä myös enemmän, sen takia mä annan Romanialle 3. ja Albanialle tässä lohkossa 4. eli putoajan roolin. Romanialla on mahdollisuus vielä päästä, mutta mä en ole vielä päättänyt, onko Romania yksi niistä 3, jotka pääsee. Sitten lohko B. Lohko B:ssä on Englanti, Venäjä, Slovakia ja Wales. Ja tätä voi omalla tavalla sanoa Group of Death, eli kuolemanlohkoksi, mutta vaan ainoastaan, koska siellä on Englanti, Sveitsi ja Venäjä. Mä näen, että ne on aika samantasoisia joukkoja. Kaikki, okei, Englantihan lähtökohtaisesti ehkä kaikista kovin. Ja sitten Venäjä ja Wales aika tasatahtiin tulee perässä. Venäjä sen takia, koska mun mielestä ne viime EM ei ollut niin hyvät. Mä en tiedä, oliko ne 2012 mukana. Kyllä ne oli varmaan. Mutta sitä ennen 2018 just luin uutiset, että ne pelasi silloin tosi hyvät EM. Joten mä sanoin, että Englanti voittaa tämän lohko, mutta just tyyliin 6 pisteellä sit maalieron edellä toiseen. Ja kumpi nyt, Venäjä vai Wales? No siis sen verran mä oon lukenut uutisia, että Venäjältä on tippunut aika paljon niin hyviä keskenttäpelaajia tälleen näin. Mä sanon, että Wales ottaa 2. Venäjä 3. Ja Slovakialla on mun mielestä Hamšík. Mä en tiedä muita niiden pelaajia, mutta mä en näe Slovakian haastavan 3. sijalle. Jos Slovakia haastaisi Venäjän, mä näen, että 2 Brittien saarten joukkuetta, Englanti ja Wales vie 1. 2. sijan, ja Venäjä on 3. ja Slovakia 4. Ja sitten on myös tällainen, josta näkee, että miten niinku ihmiset ennusti ton lohkon, ja esimerkiksi mä kuuluin tuossa A-lohkossa aika lailla siihen kategoriaan, jotka niinku suurin prosentti arveli, että noin menee. Sitten, miten B-lohkossa, näin. Eli 31% ihmisistä arvioivat, että järjestys on Englanti, Wales, Venäjä ja Slovakia. Ja sitten B-lohko. B-lohkossa vähän sama tilanne Puolalla ja Sveitsillä. Ainoa ero se, että
mä mietin tätä ennen kuin mä rupesin tekemään tätä, että Puola ja Sveitsi on aika sama, niillä on aika paljon kovia pelaajia, mutta Sveitsistä ei tule mieleen sellaista pelaajaa, joka on ihan siellä maailman huipulla. Puolasta tulee heti Lewandowski, ja sitten niillä on myös Milik, joka pelasi Ajaxissa tosi hyvän kauden. Puolalla on Chesney maalissa, niillä on hyvä puolustaja Glick, joka pelaa Torinossa mun mielestä. Mutta kyllähän niinku ehdoton ennakkosuosikki, ehkä myös turnauksen yksen ennakkosuosikkeja. Ja tämän lohkon tulee voittaa helposti Saksa. Kakkossijan täältä vielä mun mielestä Puola ehdottomasti Lewandowski. Jos ne pelaa kaalla hyökkää Lewandowski ja Milik, tulee olla erittäin tappava hyökkäys. Kokoonpano tässä turnauksessa mä sanon Puola. Pahoittelut Pohjois-Irlanti, mutta te tulitte ehkä helpoimmasta EM-lohkosta ulos, eli Suomen lohkosta. Sen piti olla se lohko, missä Suomi pääsi ensimmäistä kertaa EM-kisoihin. Ei päässyt. Mä ennustan, että te olette viimeisiä, joka tekee Ukrainasta kolmannen. Ukrainalla on kans, tulee pari hyvää pelaajaa mieleen. Jarmolenko, mä en ole varma, onko Konopiliankka valittu kisajoukkueeseen. Konopiliankka pelaa siis Seviassa. Ja sit Ukrainan liigassa on ihan hyviä pelaajia mun mielestä. Eli mä ennustan, että tää lohko menee noin. Kyllä, 63% vastanneista ennusti samaa kuin minä, eli Saksa, Puola, Ukraina ja Pohjois-Irlanti. Juu. Sitten, täälläkin on kuvailtu Group of Death, eli Deathix, ihan sama, 3 lohkoksi. Ja siellä on Turkki, Espanja, Tšekki ja Kroatia. Kyllähän otan Turkista, eli Turkki. Ne oli mun mielestä semeissä vuonna 2008, 2012 kisat ei tainnut mennä niin putkeen, mutta se minkä osoitti 2008 kisat oli se, että Turkki on yllätysvalmis joukkue. Mä en vaan näe, että ne tästä lohkosta pystyisi haastaa siellä 1 tai 2. Kolmossia riippuu ihan siitä, että kumpi voittaa, Tšekki vai Turkki. Ja mä näen itse henkilökohtaisesti, että sen ottelun voittaa Turkki, joten Turkki on mun mielestä 3. Sitten toinen joukko tästä lohkosta, Espanja. Espanja oli todella niinku pettymys viimeisin MM-kisat. Jäivät lohkoon, kaikki odotti, että joo, ne menee taas finaaliin, ne pelaa finaalissa ehkä jotain tyyli Saksaa vastaan, tällaista. Kaikki odotti, että Espanja hoitaa sen näytöstyylillä, ei hoitanut, jäi lohkoon, ja nyt Espanjalla on se tilanne, että niiden pitää todistaa, että ne pystyy. Vähän niin kuin Italia vuonna 2010 jäi alkulohkoon, mun mielestä ne jäi alkulohkoon, kyllä ne jäi alkulohkoon. 2010 MM-kisoissa oli voittanut edelliset, ja sitten ne oli EM-kisoissa 2012 finaalissa. Mä uskon, että Espanja tekee aika samanlaisen asian, jonka takia mä ennustan, että Espanja voittaa lohkon. Sitten Tšekki, jossa pelaa Petr Cech ja Tomas Rosický ja muita mä sitten tiedäkään. Mä en näe vaan, että Tšekki pystyy haastamaan ketään noista. Niille ei, siis niinku Tšekin joukkuetta kun miettii, niin mulle ei tule itselle sieltä yhtään mieleen pelaa, että hei Tom mä tiedän tai Tom mä tiedän. Toisin kuin Espanjasta tulee mieleen heti De Gea, Casillas, Ramos, Piqué, Iniesta, Coqué, Alvaro Morata, Nolito, Aduriz. No Turkista tulee Hakan Çalhanoğlu ja joitakin muita randomeja tyyliä mieleen. Niin siitä syystä mä sanon, että Tšekki on valitettavasti lohkon viimeinen, joka antaa Kroatialle kakkossijan lohkosta. Kroatiasta sen verran, että niillä taitaa olla maalissa AS Monacon Subasic. Puolustusta mä en sit hirveästi tiedä, mutta keskikenttä niin tulee olemaan ehkä niinku yksi turnauksen kovin haastaa, joka mun mielestä Ranskan, Italian, Saksan ja Espanjan keskikentän. Ja siellä keskikentällähän on siis Luka Modric, Ivan Rakitic ja Kovacic. 2-3 pelaa Realissa ja 1 pelaa Barsassa. Okei, Kovacic ei pelannut niin paljon tällä kaudella, mutta kuitenkin se keskikenttä on täynnä talenttia. Mä sanoin, että Kroatia on ehkä mulle se joukkue, joka jos yllättää tässä turnauksessa, niin se on Kroatia. Ja Kroatillahan on myös Mario Mandzukic, joka pelasi tällä kaudella Juvessa mun ymmärryksen mukaan ihan hyvän kauden vielä. Sitten lohko E. Mun mielestä tää on oikeasti se kuoleman lohko. Täällä on Venäjä. Venäjä? Okei, otetaan uudestaan.
Täällä on Ruotsi, Irlanti, Italia ja Belgia. Okei, to be fair, Irlanti on mun mielestä ehkä se heittopussi tässä lohkossa. Sitä on myös sanottu, että Irlannilla puuttuu joku hyvä pelaa loukkaantumisen takia. Se on mun mielestä hyökkäjä. Joku Kane. Kommenteissa mua vihataan ihan varmasti siitä, että mä en muista. Mutta sen takia mä sanon, että Irlanti on lohkon viimeinen ja ne on automaattisesti ulkona tästä hommasta. Sitten kolmos sija. Mä sanon, että se menee Ruotsille. Joo, niillä on Zlatan. Zlatan pystyy, jos muu joukkue on up for it, on niinku oikeasti täysillä mukana, täysin ajattelee ja kaikki mukana, antaa 100%. Ruotsi pystyy yllättämään mun mielestä puolivälieräpaikalla, mutta sitä pidemmän ne ei pääse. Mä sanon, että Ruotsi on lohkon kolmas. Niiltä vaan puuttuu sit Zlatan jälkeen se seuraava niinku hyvä pelaaja. Niiltä puuttuu se niinku, niillä on hyvä hyökkää, siihen se jää. Niillä ei oikeastaan niinku muuten sellaisia pelaajia, jotka ihmiset tietää. Joo, varmaan jotka seuraa jalkapalloa vähän enemmän kuin minä, niin tietää. Mutta mä sanon, että Ruotsi on lohko kolmas. Sitten Italia ja Belgia. Belgia tällä hetkellä maailmanlistan FIFA World Rankingin toisena. Mun mielestä on täyttä paskaa, koska se ranking-systeemi on mun mielestä ehkä yksi maailman turhin asia, sitä ei pitäisi olla. Se on niin outo, miten Belgia voi olla toisena. Ne ei voittanut mitään, ne ei ole tehnyt mitään järkevää. Okei, ne ehkä pelas hyvät niin karsinat, pari ystävyysottelua pelannut hyvin, voittanut. Pelas tasurin Suomeen vastaan 70, ei mitään järkeä. Ja myös sen Suomi-tasurin perusteella mä sanon, että Belgia tulee olla lohko toinen. Niillä on hyviä... Ei, Belgia on lohko toinen. Niillä on hyviä pelaajia. Niillä on Lukaku, Hazard ja tällaisia. Kevin De Bruyne pelasi erittäin hyvän kauden, oli loukkaantunut yhden ajan, sen pienen ajan, ja se ehkä vähän hidasti Bruynen kautta ja ehkä haittaa Cityä kans, mutta sit niillä on Hazard. Okei, Hazardkin on päässyt siihen tavallaan, sillä on tullut se formi päälle takas, mikä silloin oli niinku viime kaudella tai niinku silloin kun Chelsea voitti, se valittiin vuoden pelaajaksi Englannissa. Mutta mä en siltikään näe, että ne pystyis ottaa lohkon ykkössiä. Ne ei ole vielä voittanut mitään, ne ei ole vielä todistanut, että ne oikeasti pystyy tehdä sen siellä huipulla joukkueena. Niillä on hyvä joukkue, niillä on Courtois maalissa, niillä on puolustuksessa Vertonghen, Alderweireld, luultavasti niiden puolustus, koska ne pelas koko kauden yhdessä Spursissa, niin mä sanon, että ne on ehkä, sanotaan, että Belgialta odotetaan paljon, mutta jos joku joukkue floppaa, mä sanon, että se on Belgia. Ja sitten tietenkin Italia. Niillä on Conte managerina, joka menee sitten Chelsea manageriksi. Conte on, mä en ole hirveästi seurannut, mitä se on tehnyt, mutta se teki, kun Juventuksen managerina se teki helvetin hyvää jälkeä siellä. Mitä voi sanoa, Italia on aina mun mielestä ehkä sellainen taktisesti hyvä maa, että tietää mitä tehdään, osaa puolustaa. Niillä on ehkä yksi parhaimpia puolustuksia. Gigi Buffon, sit jos mä en ihan väärässä on, niin Chiellini on mukana, eli ei ole loukkaantunut, pitäisi olla mukana. Sitten siellä on Barzagli, varmasti Bonuccikin. Sitten sieltä löytyy keskikentältään Pirlo on mukana. Marquinhos on loukkaantunut. Mä en itse tiedä koko niiden keskikentästä mitään, mutta kuitenkin helvetin hyvä joukko mun mielestä niillä on. Ja mä sanoin, että Italia tulee olemaan vahvoilla tässä turnauksessa. Sitten F-lohko, ehkä... Mä sanon, että ehkä se heikoin lohko kaikista lohkoista. Ja aloitetaan taas tästä, että kuka tulee lohkossa. Mun mielestä Jumbox, Unkari. Unkari se on mun mielestä Unkari tuli... Kyllä Unkari tuli samasta lohkosta kuin Suomi. Ja mä sanon, että edelleenkin senkin paikan piti olla Suomeen, mutta ei ollutkaan ja Unkari sieltä tuli. Paskamäihä. Vituttaa kyllä. Mutta Unkari sen paikan vei, mutta mä en vaan näe Unkarin haastavan Itävaltaa ja Islantia. No Islannin ne haastaa, mutta mä en vaan näe, että Unkari pystyy haastamaan Itävaltaa ja Portugalia. Ja sitten kolmantena tietenkin automaattisesti on Islanti, koska no luultavasti siinä käyttää aika monessa näissä lohkoissa Jumbo siellä ratkaistaan sen välillä, että kumpi voittaa niistä kahdesta sen ottelun. Ja mä vaan näen, että Islanti
ehkä pystyy tehdä vähän enemmän kuin Unkari. Niillä on Gylfi Sigurdsson, pelaskait ihan ok kauden Swansissa. Sitten niillä on Finn Bogason vai miten niitä pelaajia. Ne on tosi random nimi ne pelaajat. En hirveästi tiedä, mutta mä sanon, että Islanti pystyy haastamaan tuossa lohkossa, mutta mä en usko, että ne kuitenkaan 3. sijaa parempaan pystyy. Sitten, mulle ehkä itselleen henkilökohtaisesti vaikea sanoa, että onko Portugali vai Itävalta se toinen paikka. Ensimmäinen lähtökohtaisesti sanotaan tietenkin, että Portugali vie, mutta Portugali on kans Ruotsin tyylisesti niin vahvasti yhden henkilön joukkue, eli Ronaldo, mutta niillä on ihan ok pelaaja, niin kuin Junnu ja Renato Sanchez valittu joukkueeseen ja muitakin nyt ei tule heti päähän, mutta silleen niin kuin, Portugalin joukkue on mun mielestä niin kuin ne pääsi viime kisossakin semeihin ja sen tippui Espanjalle, joka voitti loppujen lopuksi, niin mä sanon, että Portugali vie sen lohkon ja Itävalta on of course toinen. Itävallalla on David Alaba, on Widmeri, Itävallan pelaaja mä en hirveästi tiedä, Bautlangin, joka sai Totsin tää Bundesliigasta. Mä en hirveästi seuraa Bundesliigassa mitä tapahtuu. Mutta aika moni pelaaja tulee mun tietääkseni sieltä. Itävallalla on ihan ok joukkue, mutta mä en näe, että ne menee hirveän pitkälle tosta, koska Group F, lohko F, on sanotaanko se lohko, joka on ehkä kaikista heikoin. Ja niistä ainoastaan Portugali mun mielestä pääsee pitkälle, jos ollenkaan. Mutta sitten on tämä. Mun pitää sanoa, mitkä 4 joukkuetta pääsee 3. sieltä jatkoon. Ja sanotaanko nyt, että Turkki, Ruotsi ja Venäjä pääsee mun mielestä ainakin jatkoon. Siis se on mun mielestä ihan selvä, että Venäjä, Turkki, Ruotsi pääsee niiltä sieltä jatkoon. Islanti on mun mielestä ehkä se, joka joutuu ainakin pettymään ja on ehkä se heikoin, mutta sitten on kysymys, onko se Ukraina vai Romania, joka pääsee jatkoon ja tippuu. Ja mä sanon, että Ukraina on se, joka pääsee jatkoon ja Romania tippuu. Ukrainalla on ehkä vähän kovempi joukko kuin Romanialla. Mä en oo kattonut vielä toista, mä en oo kattonut kokoonpanoja, mutta tälleen niin päästä mietittynä Ukrainalla on kovempi. Sitten pudotuspelivaihe, ja näillä mitä mä ennustin olisi tämmöiset, kun Sveitsi pelaa Puolaa vastaan. Siinä on ihan mielenkiintoinen parivalkko. Sitten Espanja pelaa Ruotsia vastaan, Englanti pelaa Turkkia vastaan, Portugali pelaa Belgiaa vastaan, Saksa pelaa Venäjää vastaan, Italia pelaa Kroatiaa vastaan, Ranska pelaa Ukrainaa vastaan ja Wales saa vastaansa Itävallan. Mielenkiintoista. Ja Sveitsi-Puola-pelistä. Tää on paha sanoa, mutta mä en vaan näe Sveitsin. Vaikka Sveitsi on ehkä niinku paljon in depth, niillä on parempi syvyys joukkoissa, niillä on enemmän niinku tavallaan ne ei ole niin yhden henkilön mies, vähän niinku Puola, mutta Puolallakin löytyy Piszczek, Jakub Błaszczykowski, Lewandowski, Milik, tällaisia pelaajia, Chesney, hyvä maalivahti, niin mä kyllä sanon, että Puola pystyy viedä tosta itsensä jatkoon. Mutta sitten, kuka tulee Puolalle vastaan? Musta tuntuu, että Ruotsilla, sanotaanko, että Puolalla on vähän sitä syvyyttä joukkueessa. Se ei ole vaan Lewandowski, kun Ruotsi on ehkä vielä enemmän menee siihen, että ne on vaan Ibra. Ja tavallaan Espanjalla ei ole nyt yhtä sellaista hullua tähteä. Niillä on De Gea, niillä on Piqué, niillä on Ramos, niillä on Carvajal loukkaantui. Juan Fran tai Bellerin, niillä on Jordi Alba, niillä on Iniesta, niillä on Coquelin, niillä on Morata, Nolito, Aduriz. Niin mä sanon, että Espanja vie ton parivaljakon ja siitä tulee puolivälieriin Puola-Espanja ottelu. Sitten Englanti vastaan Turkki. Ja mikä mua tässä mietityttää se, että mä voin todella monen teistä ärsyttää tässä, koska Englannin joukkue siellä puuttuu tavallaan ehkä se ihan kirkkaan tähti, niin puuttuu Turkiltakin. Mutta Englannilla on Wayne Rooney. Ja nyt kaikki englantilaisfanit on ollut silleen, että ei Rooney pysty siihen, miksi Rooney otettiin, ei Rooney. Ja mä en vaan näe siis, mulla on sellainen paha fiilis, että Englanti joukkaa tohon vaiheeseen. Englanti tossa vaiheessa on silleen, että oh fuck hei,
Me päästiin lohkosta jatkoon. Kaikki odottaa meidän voittoon. Kaikki odottaa semiin. Kaikki odottaa puolivälierä-paikkaan. Siis mä oon kuullut, että jotkut ennustaa, joo ne pääsee semeihin. Mutta ei tällä jatkolla, ei tällä menolla. Ja mä heitän aika villin veikkauksen, että tää menee pilkuilla luultavammin ja Turkki vie sen pilkuilta. Kuulittiin sen täältä ensin Turkki. Jos tää parivalkko tulee, Turkki vie Englannin. Sitten Portugali vastaan Belgia. Tää on ehkä se vaihe, missä mitataan, pystyykö. Tää on siis kaikista luultavimmin Ronaldon viimeinen arvokisa turnaus, koska seuraavat tai EM on vasta 24 ja Ronaldo olisi silloin 42. Ei 40, 40. Niin tuskin on enää maajoukkuetasolla, eli niiden pitäisi pystyä tehdä aika paljon. Okei, niillä on maalissa Rui Patricio, puolustuslinja Pepe, Carvalho ehkä, keskikentällä Moutinho, Renato Sanchez, mä en tiedä onko Moutinho loukkaantunut, ei kai. Eli niilläkin on ihan ok. Portugali sanotaan, että se on aika vahvasti yhden pelaajan joukkue. Se on, koska sieltä tietenkin Ronaldo paistaa niitä ylös. Mutta niillä on myös niitä muita pelaajia. Esimerkiksi Nani, no hyökkääjä niille on niin hyvää. Mutta mä sanon, että Portugali pystyy yllättää Belgian. Tää ehkä nyt kuulostaa, koska mä oon Ronaldo-fani tietenkin. Tää saattaa kuulostaa, no sä sanot noin vaan, koska Ronaldo pelaa siellä. Ei, mä sanon näin, koska Belgia on tällä hetkellä maailmallisten toisena. Mutta mitä ne oikeasti sanot tähän mennessä aikaan? Ei mitään. Niin mä uskallan sanoa, että Belgia choukkaa ton. Ja tavallaan kusee ton jollakin tyylillä. Ja Belgia hävii Portugalille. Jolloin tää olisi Turkki-Portugali, joka olisi aika yllättävä. Mun mielestä. Silleen, että Englanti ja Belgia tippuu, koska let's face it, kaikki odottaa, että Englanti ja Belgia pääsis noista kahdesta jatkoon, mutta eipä pääsekään. Sitten tämä. Saksa vastaan Ruotsi. Tää on ihan niinku no-brainer, niin selvä. Saksa vie Ruotsin Venäjän. Miksi mä sekoitan Ruotsia Venäjän? Elikkä siis Saksa vie Venäjän niin selvästi. Saksa on mun mielestä ennakkosuosikki, niin taktisesti loistava joukkue. Verrattuna Venäjään, Venäjä ei vaan pysty tähän. Venäjä ei pysty tähän. Ne 2008 pääsi semeihin, mutta nyt ei semeihin. Mun mielestä ne yllätti jollain tasolla. Mutta tähän ne kusee ja Venäjä tippuu Venäjälle. Hyvä minä, hei! Mä ansaitsen taputuksen. Mä saan puhua. Mä todellakin tiedän, kumpi on Venäjä ja kumpi on Ruotsi ja kumpi on Saksa ja kumpi on Venäjä. Okei, seuraava. Italia vastaan Kroatia. Tästä tulee todella mielenkiintoinen peli. Kroatialla on erittäin hyvä keskikenttä. Siellä löytyy Modric, Rakitic, Kovacic ja sit hyökkää Mandžukic. Mut niiden lisäksi oikein mulle ei tule mitään muuta pelaajia mieleen, ketä niillä on. Okei. Verrataan Italian joukkueeseen. Mulle ei tullut sieltä mitään muuta mieleen kuin Gigi Buffon, Barzagli, Chiellini, Bonucci. Ja sit Marquinhos, joka on loukkaantunut. Mutta silti luultavammin Italia tulee olla paljon kovempi ja Italia menee jatkoon. Ja tässä tulee ehkä puolivälierien mielenkiintoisin ottelu, joka on Saksa vastaan Italia. Ja se tulee olemaan mielenkiintoinen peli. Mutta seuraava tässä sitten. Saksa vastaan Ukraina. Mun täytyy sanoa, että mä en osaa puhua. Mä en tiedä maita selvästikään. Eli Ranska vastaan Ukraina. Ja se on selvä. Ranska vie Ukrainalla Jarmolenko, Konoplyanka, ketä mä oon hokenut niin miljoonasti. Vertaa Ranska. Niillä on Griezmann, niillä on Gignac, niillä on Giroud. Giroud nyt ei olekaan niin hyvä juttu. Niillä on Pogba, niillä on Matuidi, niillä on... Mä haluaisin sanoa Varane, mutta se on loukkaan. Niillä on Koscielny, niillä on Lori, niillä on niin hyvä joukko, että ne on kanssa niinku mun ennakkosuosikkeja. Ja sen takia mä sanon, että Ranska menee tossa selvästi jatkoon. Ja sitten ehkä näistä 16 Round of 16, 16 parhaan joukosta, ehkä kaikista mielenkiintoisin joukkue, tai niinku ottelu Sveitsi-Puolan lisäksi, koska kaikki muut on ollut tähän mennessä vielä aika sellaisia niinku epätasaisia, mutta silti mä sanon näistä kahdesta underdog vielä. Niin Wales vastaan Itävalta. Walesilla löytyy hyviä pelaajia. Niillä löytyy Ashley Williams, Gareth Bale, Aaron Ramsey, sanokaa jotain muita vielä. Näin sitten. Itävallalta löytyy Alaba, Boutlamming, mä en osaa sanoa sen kaverin nimeä. Niitä löytyy Widmer. Itävallalta löytyy pelaajia, mutta Itävallalta tavallaan
niinku, mulle ei tuu mieleen, no okei, niillä on Mark Jankko, mutta Itävallalla tavalla puuttuu mun mielestä se ihan huippu. Siis Walesilla on hyvä, niillä on Bale, joka on hyökkää, Ramsey, joka on niinku, mun mielestä erittäin hyvä keskenttäjä, ja sitten Ashley Williams, joka tavallaan organisoi sen puolustuksen. Niin sen takia mä sanon, että Wales pystyy hoitaa Itävallan. Periaatteessa sen takia vaan, että ne on ehkä niinku, niillä on ne 3 pelaajaa, ne on kaikki eri pelipaikoilla. Mark Jankko on suht vanha, ei ehkä nää niinku parhaimmissaan hyökkäjänä, ei ehkä saa sitä parasta enää. Alaba on joko keskikenttä tai vasenpakki tai toppari, ja mä en vaan näe, että Alaba saa sitä joukkuetta vietyä jatkoon. Sitten ollaan puolivälierissä, ja aloitetaan tuolta ylhäältä. Puola vastaan Espanja. Vaikka Puolalla on Lewandowski, Milik, Blaszczykowski, Piszczek, Glik, Szczesny, niin silti Espanja mun mielestä se niiden joukko on vaan liian vahva. Mä en enää tiedä viittimään enää selittää näitä niin hyvin, koska mä oon selittänyt jo alkulohkokohdassa aika paljon. Tää video lähestyy nyt jo puolta tuntia. Niin, meikä menee vaan tolla, mä en selittele turhia. Sitten Turkki vastaan Portugali, se on mun mielestä selvä juttu. Portugali vie sen. Turkki ja Portugali on mun mielestä aika tasainen joukkue, mutta koska Ronaldo, niin Portugali vie. Sitten Saksa vastaan Italia. Tässä mä sanon, että Italialla on mahdollisuus yllätykseen, mutta mä en näe sen tapahtuvan, koska Saksa on niin hyvin organisoitu. Niillä on Neuer, niillä on Boateng, niillä on Mertesacker, mä en tiedä, onko se mukana tuskin. Mutta mä vaan näen, että Saksa on niin ennakkosuosikki näissä kisoissa, että se on Saksa, katon vie. Sitten Ranska vastaan Wales, ja Ranska vie täydellisesti, koska niillä on vaan niin paljon parempi joukkue niin kuin yhteensä. Sitten semifinaalia. Miten mä oon nyt ennustanut, että mä ennustan, että sama semifinaalipari Espanja vastaan Portugali kun 4 vuotta sitten. En tiedä missä ne oli. Mutta joka tapauksessa mä ennustan, että Espanja vastaan Portugali sama semifinaalipari valjakko, mutta mä sanon, että Espanja vie sen. Portugalilla ei vaan riitä. Ne oli viimeksi niin lähellä, mutta Ronaldo on 4 vuotta vanhempi. Ja se nähtiin jo Tsempärien finaalissa, että Ronaldo ei ole enää niin hyvä siinä vaiheessa. Niin mä sanon, että se on Espanja, joka sen vie. Sitten Saksa vastaa Ranska. Pystyykö Saksa... Tää on ehkä niinku Saksan se, tai niinku Ranskan se kovin homma, että jos ne tän vie, mä sanon, että tästä parivalkoista tulee turnauksen voittamatta. Kumpi sen vie? Kun verrataan Ranskan maalivahtoa, Ranskan ja Saksan maalivahtoa, sieltä löytyy Neuer vastaan Loris. Mä sanon, että Neuer vie sen taistelun selvästi. Verrataan puolustusta. Ranskalla on Sakna Debussy. Mä en tiedä, onko Debussy joukkueessa. Mun mielestä Sakna on. Sitten on Mathieu, Koscielny. Ja mä en tiedä, mitä leftbackia ne pelaa. Varmaan Kurzawa PSGstä. Ja sitten Saksalla on puolustuslinja. Mä sanoisin, että Lahm saattaa pelaa oikeata pakkia. Sitten niillä on Boateng. Tää on oikeesti tosi paha, että mulla ei tuu Hummels. Miten mä saatoin unohtaa Hummelsin? Ja sitten niillä on no leftbackin, niin niillä ei oikein ketään hirveän hyvää. Mä sanon, että Meltzer pelaa siellä. Mä sanon, että puolustustaistelunkin vie Saksa, eli 2-0 Saksalle. Keskikenttä on ehkä se, missä ratkotaan Matuidi, Pogba. Tää on paha, kun tuli tällään tenkkapoo. Matuidi, Pogba, okei, no mulle ei nyt heti tuu mieleen muita. Mut sitten on Saksa. Niillä on Lahm, jos se pelaakin keskikenttää. Niillä on Schweinsteiger, Khedira. Niillä on kaikki näitä. Ja mä sanon, että sekin, Müllerkin saattaa pelata siellä, mutta mä sanon, että sekin. Ja myös sen takia, että mä selitin tästä ihan liian pitkään, mutta mä sanon, että Saksan vaan joukko on niin paljon parempi. Että Saksa menee tästä finaaliin. Ranska ja semeihin kotiyleisölle iso pettymys. Ja sitten finaali. Viekö Saksa vai viekö Espanja? Kumpi sen turnauksen vie? Ja mä sanon, kuten mä sanoin äsken, että tästä parivalkosta tulee mestari, se on Saksa. Saksa vie EM-kisat ja MM-kisat putkeen toisessa järjestyksessä. Ekaksi MM-kisat 2014
ja sitten EM-kisat 2016. Tää on mun ennustus. Submit bracket. Ei. Mä ennustan, että EM-kisat menee näin. Jos piditte videosta, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Se oli minä, Eltsu. Me nähdään seuraavan parissa. Se on moi moi!